Se on siis tuolla auditoriossa, eli aloitetaan sillä, että mä natan kaasin. Tältä Somedigin tapahtumassa, jee, Nata ja Tiina, hieno juttu. Snappi näytti ihan kätevältä. Täytyisi varmaan itsekin harkita, että lähtisikö mukaan. Ja mielenkiinnolla oot, että minkälaisen tarinan saat täältä tänään aikaiseksi. Tulla brändienkeli Tiina ja Tiina. Morjes kaikille. Ja tervetuloa. Aivan upeeta, että teitä on proud of our strong heritage, ready to work hard for better times. Seuratessa mulla menee kylmät väreet. Meillä on pakolaiskriisi, hallitus julkaiseille kovat leikkaukset ja Kotkassakin joudutaan jännittää, pysykö KTP-veikkausliigassa. 7 kappaletta paikalle. Sen jälkeen Kristina Andersson kuljettaa meidät robotisaation maailmaan. Ja tämän ensimmäisen tulevaisuusosion päättää meidän loistava Jere Teutari Maikkari. Tointi employee brandingin sosiaalisessa mediassa. Sitten Johanna Janhonen. Herättämään erilaisia reaktioita erilaisilla ärsykkeillä samaan aikaan jonkunnäköisiä uusia ajatuksia. Ei nyt tietenkään tällaista, mutta siis erilaista häirintää ja jopa vainoamisen puolelle meneviä tekoja sitten, mihin poliisi joutuu puuttumaan, mutta totta kai siellä voidaan vaikuttaa. Tästä aiheesta tuli mulla itselle lämpöisiä muistoja muutaman 7 vuoden takaa itse. Kuinka moni tietää, mikä tämmöinen prikka on? Siellä tiedetään. Tämä prikka oli vapautti ahtaajia aikoinaan. Ja se ei ole ollenkaan käynnissä. Ja tämä on se ratkaisu on. Ja moderni robotiikka ei ole sitä yksinkertaista toimilaiten robotiikkaa, vaan moderni... Ja milloin se tulee se yksinäisyyden kohta, jossa haluaisi, että olisi joku muu kuin seinä, jolle voisi sanoa niitä juttujaan. Että jokohan puhuu hetkellä. Niitä otetaan kädessä kiinni, niille näytetään, mitä pitäisi tehdä. Ja sitten ne rupeavat tekemään sitä, kunnes näytetään jotakin muuta tai ne saa itse jonkun. 100 000 tilaajaa. Tällä hetkellä niitä on 9, muistaakseni. Mennään 100 000 tilaajan määriä. Nämä huimi. Suomessa kuitenkin on pieni kansa. Ja... Teutari ja suosikkiseurani FC Lahden innovatiivinen kotkalainen markkinointipäällikkö Hasse Karlström oli käynyt täällä vähän jekuttamassa. Sitten sen jälkeen olin mobiilialalla, kun mobiili oli vielä kasvujutussa ja tehtiin Suomen ensimmäisiä maailman eri rooli, mikä on Facebookin rooli tai mikä voi olla esimerkiksi syndikoinnin rooli. Voidaanko me tulevaisuudessa jaella niin kuin sen sijaan, että sitä, että aikaisemmin media on toiminut niin, että sillä on ollut vahvat omat kanavat. Eli sillä on ollut meidän tapauksessa mtv.fi. Omasta jakelupiiristä pitää muuttaa siihen, että miten me käytetään tätä digitaalisuutta ja verkkoa hyväksi niin, että me pystytään jakelemaan tätä meidän sisältöä paljon monipuolisesti. Tämä on yllättäen tullut Amerikasta ja tällä siis tarkoitetaan sitä, että brändit ja kuka tahansa voi lähteä mukaan johonkin isoon uutistapahtumaan. Todella häilyviä varjoja siellä on täällä ja ei sitä peliä edes pysty jatkamaan. Se keskeytettiin väliaikaohjelma, jatkettiin sitten väliaikaohjelmalla jatkettiin pari tuntia myöhemmin. Medioiden omaa sisältöä, laittaa sen lukijoidensa reposteltavaksi.
Sitten mielenkiintoista, mikä tässä on, on se, että he on tämmöisiä niin kuin eettiset säännöt siitä, että mitä tehdään, miten mediassa kohdellaan rikollisia. Ja milloin julkaistaan tietynlaisia kuvia, milloin ei. Niin näille ei ole mitään kuvia. Tuomitsee ne jo ennen kuin kun oikeus on antanut niille tuomion ja tekee ikään kuin, sitä kaiken totuutena, vaikka tämä on osin totuutta, mutta tämä on niin kuin vääristeltyä totuutta, jos mä voin näin sanoa. Se businessplanihan muuttuu joka päivä. Et aluksi tulee startup-yrittäjille joku idea. Sitten sen jälkeen ne niinku miettii sitä, että okei, että ruvetaan. Hetkellä koko konsernissa vajaa 20%, meillä se lienee aika lailla siinä. Ja se tarkoittaa sitä, että meidän tarvitsee ottaa aika jättiloikka tässä seuraavan 3 periaatetta. Nyt alkaa. Voi herranjumala, mitä te ihmiset oikein mietitte Snapchatin kanssa? Ei tästä ole vielä yhtään mihinkään. Odotetaan pari vuotta ja katsotaan, mihin se kehittyy. Hei, Piritta täällä. Meillä on Laura Vuori ja Kuokan kanssa tehty tänne Instagram-opas. Ja tästä äkkisenä vinkkinä sellainen, että organisaatioiden kannattaa käyttää Instagramia myös hakemalla sieltä tietoa ja etsimällä sieltä hashtageilla juttuja ja reagoida niihin. Kun sanoit, että edelläkävijän pää on myös täynnä reikiä. Joku muu, mitä on jäänyt mieleen. Täällä oli muutamia tuli näyttämään brändikäs kirjaa. Sillä messuilla, miten Miina kaataa kansaa Milanossa ja Lontoossa vaan juikkaamalla niiden lehmien perään. On hyvä olla ihan hiljaa. Ja nyt jos joku teistä googlaisi tai katsoisi mun Twitter-fiidiä tai jotain muuta, niin te huomaisitte, että mä oon ollut aika hiljaa. Seuraatko Snapissa yrityksiä? En seuraa. Ketä sä seuraat? Kavereita ja julkisuuden henkilöitä. Snapissa? Joku 70. Kuka on paras julkis? Apua. Kuka on paras julkis? Kuka on paras? Ville Kalle. Mitä se tekee siellä? Se vaan juttelee hauskaa juttuja. Huikeat maistaa. Joskus treffeillä. Mä oon ollut huonoillakin treffeillä. Mutta tämän jutun pointti on se, että kun te menette kotiin, uussuomalainen kuvataiteilija nimeltä Shasha Huber, S-A-S-H-A, Huber. Mä oon kaikille satasen, mutta nyt kun mä oon muuttamassa Amerikkaan, niin se on pirun kallista. Nyt mä en voi antaa kuin 20. Mutta tietysti yrittäjän elämä on just tällaista, että nyt. Amerikkalaisten ja suomalaisten ero markkinoinnissa on se, että amerikkalaiset rakentaa toisten ideoiden päälle ja edistää myös toisten ideoita. Ja suomalaiset varjelevat ideoiden rakentamista. Ja amerikkalaiset menestyy, koska ne rakentaa toisten ideoiden päälle ja edistää muidenkin juttuja. Asiakas, ostava asiakashan ei etsi niitä asioita verkossa. Se kyllä saattaa osata tulla katsoa teidän sivustoon, jos te yrityksenä olette jo heille tuttu. Rohkeus alkaa siitä, että luovutaan häpeästä. On tärkeintä miettiä, mikä on pahinta, mitä voi tapahtua. Ei mitään pahaa. Se on rohkeutta. Viestin lähettäjä ei voi päättää viestin vastaanottajan puolesta, onko se kiinnostavaa. Siksi sharing is caring, jaetaan kaikki hyvä tieto ja antaa vastaanottajan päättää. Pitää tarttua mahdollisuuksiin, että jos täällä on joku metsämähkä paikalla, niin voi sitten ottaa Twitterin kautta yhteyttä. Hyvä, mutta mennään.
tässä oli se kysymys aikaisemmin siitä, että kun ihminen menee nettisivulle ja sieltä tulee kauheasti ja se ei halua, että ohjelmaa pitkin päivää. Fantastinen ohjelma, mahtava meininki. Mä ajattelin, että kukaan ei jaksa 16:30. Ja se on mahtava voimavara. Koska tällaisen kysymykseen, että miksi vaikenisi? Miksi olisin hiljaa? Sonera oikeastaan aika hyvä, sekä Soneran partioita, Soneran yrityksille, että siellä on ne ihmiset, se on tyypit, se on se jengi, se Soneran jengi, joka viestii ja välittää sitä tietoa. Voi suurin osa tässä salista, kun joutuu pois oppimaan tästä vanhasta ja oppimaan nämä uudet asiat. Sen takia on vaikeaa, sen takia meillä on seminaareja. Nuoret ei tarvitse seminaareja, ne osaa jo. Luovu häpeästä. Mulla on kirjoittanut, semmoinen löytyy mun blogista kuin luovu häpeästä. Ja siis yksinkertaisesti nyt toista tämän ikävän sanan kukaan periskooppaa. Ja sivuilla tai Twitterin kautta ihan mistä nyt haluatte. Facebookin kautta ottakaa yhteyttä. Joko ihan sanat vuoteen. Joo. Ja siis kumppaniyritykset. Ja ovat avustaneet meitä tässä järjestelyissä sekä tietysti tätä tapahtumaa ei tietenkään olisi ilman asiantuntijoita ja näitä. Niin kuin odotin. Niin, hyvin vedetty. Tosi tyytyväinen. Ihmiset oli ihan mainioita. Oli tosi kiva olla tuossa päivässä mukana. Voimistonkaan rakentaa tarinaa Somedigiin ja me tehdään se blogipostauksen muodossa kaikkien nähtäväksi. Tultiin oppia uutta ja opittiin paljon. Kippis. Cheers.